Mitenkäs meni? Älä voi mennä kuukaan! Älä tuu kuukaan tänne, suoraan. Me voidaan keskustella, me tiedetään mitä me tehdään. Thank you.
raukas kassi. Suolakurkut leivän välis, eikö vaihda? Totta kai! Haluun palaa tärkein ruoka, illasta pizza, uuni vuokaa. Saunaa, magneesiumi, KVR, kampää, kistuuni. Loppuun konaa, missä lista, tukkasen tietyn soittolista. Rumpata järveen sivusta, määrän päänä tipo tie. Kahden päivän etis nolla, ei tee bordi, ei niis nolla. Mut sit tikun silmä, joka vanhoin muisteilee. Hyvä tovi, lakulla taukoo, nälkää on jo kerennyt hautoo. Muutama latsku päivässä, pitää järjen päässä. Vahti tunnin vittiin, shakemaa, mut pari tuntiin pystyy retnaa. Ottaa pari veto, helvetisti lisää takaa, keno kumpi. Nää hommat opettaa, mut vieläkin tiikeri raikassa. Pakko kurkitaan, kutsutaan, puhuu niistä mun mieltä, mut kipa. On jos oli meidän hetki, tää taas yksi niin projekti. Pakko tietää, kun selätä tehdä, uskaa lopet, teemme sen. Life is easy when you're not successful.